niin mä just hävisin ison taistelun ja osti sankari uudestaan. Siitä aika paljon joukkoa vielä, mutta mä sain suurimman osan pois siitä. Ja parannetaan noin. Ei niitä silti hirveästi. Tän tullut 15. Huhhuh. Kyllä niillä mennään. Mä tarvin tommosta. Ois sitten. 15 deviliä. Just. Ei mitään. Antaa tulla vaan. 15 deviliä vastaan. Pikkasen enemmän joukkoja. No, hätäänellä käy. No, se otettais vaikka tommosella mukavalta ja persreikä. Noin. Sitten pannaan vähän odotusta, just näin. Tappakaa te siellä toisenne. Noin. Siinä meni se. Noin. Kim. Sitten vähän persreikää. Noin. Ja tänne tää vähän takaisinpäin. Ai. Tää on veit. Oho, sitten jos tullut pitänyt veittiä vielä laittaa. Jos tää pistää ekaksi tää. Sama pakai tuo. Ei tuhoutunut. Ouhea määrä energiaa. Noin. Täytyy tommosella laittaa. Noin, sä menet kiltisti sinne ja vähän pehmontteja pois ja noin ja noin, pehmontteja vähän siitä pois. Ihan hyvin tää menee, mun mielestä. Ajatellen, että kumminkin vastustajalla oli lievä ylivoima. Mut 36 attackia. Mulla on 17. Ja 22 ja 12. Et ei attackia defense nyt ihan kaikki kaikessa, mutta onhan ne tärkeitä, mut no. Valinnyt jo. No. Kyllä varmaan kaikki tietää tähän mennessä jo, että mikään ihmisvastustaja toi ei oo, mutta ei sillä voi mitään, ei sillä oo semmosia hyviä taikoja. Mä pelaan vaikeammalla vaikeustasolla, kyse hankala on, mut mikään älykäs se ei silti oo. Oi. Loppuu mana keskeltä tornista ammukset ennen kuin toi kuolee varmaan. No kun on kestävä apina. Silloin oli kyllä joku 300 noita ja sit mä sain kaikki kykloopit tapettua siltä ensimmäisessä taistelussa. Se meni vähän, joo. Mulla ei ollut mitään linnamuuria turvana, minkä taakse mä olisin voinut turvautua. Et se pääsi kerran ja pehmonteen lyömään, niin oi, kaikki kuoli. kaikki devilit meni siihen. Mutta onneksi mulla oli linnas niitä ostamat. Mä en ollut tuo parannusta lainkaan vielä tehnyt.
No. Ja pian saa sit kaikki takas. Kaikki linnat. No. Vielä on muutama 120 manaa. Se ei voi mennä karkuunkaan, kun mulla on semmonen tavara, että ei päästä karkuun. Mä löysin sellaiset. Ihan hyvä tässä vaiheessa peli. Näin. Mitäs tästä sanotte? 2 deviliä kuoli. Aika paljon kuoli siltä. Joo, aika paljon leveleitä. Mä sain vähän artifactejakin. Mikäs tää on? Mä en tommoselta tiedä mitään, mutta ihan kiva. Ja lisää. Leveli. Noin. Noniin. Tästä hyvä lähteä. Noniin. Se on ihan kiva taistelu. Eikä mun mielestä.